No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa mä ajattelin puhua teille tällaisesta kirjasta. Ja tosiaan, jos te olette huomannut mun videoissa sen, että mä tää mun valaistus on ollut joissakin näissä videoissa vähän huono, niin se johtuu siitä, että mä nyt vähän kokeilen tässä erilaisia valaistuksia. Mä toivoisin, että tää olisi nyt niinku sellainen hyvä. Eli mä ajattelin tällä videolla puhun nyt tämmöisestä kirjasta kuin The Mala of God, ja tän on kirjoittanut tämmönen tyyppi kuin Moochie. Ja Moochie saattaa olla teille jo entuudestaan tuttu, löytyy YouTubesta, hän on siis tämmönen guru, alkuperiaan syntynyt Jamaikalla, ja hän on tämmönen valaistunut mies, joka pitää tämmöisiä satsang-kokoontumisia semmoisessa paikassa Intiassa kuin Rishikesh. Ja kyllä se pitää niitä muuallakin Intiassa ja muualla maapallolla, mutta useimmiten siellä paikassa. Ja se on semmoinen kaupunki, jota mikä lieneekään, johon on kerääntynyt historiassa paljon tämmöisiä valaistuneita ihmisiä. Ja monet valaistuneet ihmiset niin on kulkeneet tämän kaupungin kautta ja silleen. Tämä on merkittävä paikka niin kuin tämmöisen spirituaalisuuden kannalta maailmassa. Tämä kirja itsessään sitten, niin täällä on Moochien piirustuksia, ja Moochie oli toiminut joskus nuorempana tämmöisenä portrait-artistina, niin kuin, että se oli piirtänyt ihmisten muotokuvia niin kuin kaduilla Iso-Britanniassa, ja sitten hän oli sitten päätynyt sitten Intiaan, ja en tiedä, ilmeisesti Moochien tämä guru, joka häntä on opettanut, niin on ollut sitten tämä Papaji, tai miten se sitten lausutaankaan. Mä luen tässä tällä hetkellä tämmöistä toista kirjaa, tämmöisen tyypin kuin Sri M. Apprentice to Himalayan Master, niin tämä puhuu tässä kanssa Babajista, ja näillä on ilmeisesti ollut sitten sama niin kuin guru. Ja mitä tästä tyypistä voi sanoa? No siis tämä ihminen oli hirveän niin kuin merkittävässä osassa siinä, että mun YouTube-kanava on edes olemassa. Että jos ajatellaan silloin, kun mä lähdin tähän tavallaan spiritual awakening-juttuun, niin tähän oli semmosia ulkopuolisia vaikuttimia, jotka niinku tavallaan puski mua tähän suuntaan, mutta sitten toisaalta niin voi ajatella, että sit siinä vaiheessa, kun mä olin päässyt näistä kaikista tämmöisistä jutuista niinku irti, niin voisi ajatella, että Moochie oli silleen merkittävässä osassa siinä, että mä niinku aloin niinku tavallaan tajua sen, että okei, on jotain tätä elämää niinku korkeampia asioita, ja että on jotain, niin kuin, tai oikeastaan Moochie varmaan tavallaan tolkutti mulle sen, että on olemassa tämmöinen juttu kuin self-realisaatio, ja sä et tiedä, kuka sä oot, ja sun pitää selvittää, kuka sä oot ennen kuin sä kuolet, ja tälleen. Ja sit mä niin kuin rupesin muuttaa, voisi sanoa, että Moochie oli varmaan se tyyppi, joka rupesi niin kuin, tai niin kuin, jonka ansiosta mä rupesin tavallaan muuttaa mun elämää hyvin radikaalisti, ainakin semmoisen materiaalisella tasolla. Että mä huomasin, että okei, nämä asiat ei välttämättä ole kuitenkaan niin merkityksellisiä kuin olisi voinut ajatella aikaisemmin. Ja sit mä luovuin aika paljosta jutusta. Jos ajatellaan silleen, että Moochie on itse ollut taiteilija, niin kyllä Moochiella on varmasti ollut hirveästi tekemistä sen kanssa, miksi mä nyt sitten niin kuin tällä hetkellä nyt sitten katon näitä kaikkia mun taideteoksia, jotka mä loppujen lopuksi sit päädyin tekemään tässä mun tavallaan journeyssä. Että toisaalta tää on ollut myös merkittävä tyyppi niin kuin tässä mielessä. Moochien, tää kirja itsessään, niin tää käsittää siis tämmösiä lyhyitä, tämmösiä niin kuin, vähän niin kuin ehkä rukouksia tai tämmösiä. En mä tiedä, viitinkö mä sanon näitä, että kun tää on varmaan copyrightettu kontenttia sinänsä, en mä tiedä, mutta... Mutta siis Moochien tyyli, täältä tulee hyvin se läpi se viesti, mikä tulee niissä satsang kokoontumisissa. Ja mä en ole näitä kattonut hiton pitkää aikaa, mutta jossain vaiheessa mä katoin niitä paljon. Ja kyllähän se mies on oikeasti hyvin, se on kyllä oikeasti valaistunut. Se, että sitten taas, että minkälainen tyyli sillä opettaa, niin se taas on ihan eri juttu, että siitä joku tykkää tai sitten ei, mutta mä ajattelen, että Moochie saattaa olla semmoinen tyyppi, joka ei hirveästi vaadi sulta sitä, että sun pitää nyt ruveta tämmöiseksi henkiseksi,
henkisen elämän eläjäksi, sun pitää niinku tavallaan sun pitää niinku kuluttaa kaikki sun hereillä olla aika kaikenlaisten henkisten harjoitusten parissa. Se ei sinänsä vaadi sulta tätä, mutta voi olla, että sitten, jos sä oot tämmöisten ihmisten kanssa tekemisissä, niin voi olla, että silleen kuitenkin käy, että se elämä rupeaa muuttua aika paljon sellaiseksi, että siitä tulee se pääasia siinä elämässä. Mutta en mä ite niin kuin voi väittää, että mä olisin täysin päässyt tästä niin kuin tämmöisen valheellisen minuuden niin kuin, tämmöisestä loukosta silleen pois, että mutta sitten toisaalta niin en tiedä. Mulla oli vähän erilainen tavallaan seikkailu kuin tällä tyypillä, mutta se on jännä juttu, että sitä aina siinä vaiheessa, kun ne asiat, jotka on ajatellut, että niin kannattaa sille ehkä luottaa, kun ne rupeaa menee silleen niin kuin vituiksi, niin aina tulee palattua tämmöisten ihmisten pariin, jotka sitten niin kuin on elänyt näiden no oikeasti merkittävien kysymysten ja asioiden äärellä, eli sen äärellä, että kuka sä oikeastaan niin kuin olet sille. Mutta tää oli tämmönen kirja. Mulla on ollut tää kirja useat vuosia, ja nyt mä päädyin lukemaan tän tälleen niin kuin alusta loppuun. Oon mä tätä varmasti lukenut useat kertoin, mutta tää on aika hieno teos, siis aika hienosti tavallaan selitetty tää asia, mutta tää ei ole tosiaan, mutta sitten tässä ei ole paljon sanoja, mutta sitten toisaalta voi miettiä sitä, että kuinka paljon sanoja tuommoisen asian nyt kertomiseen sinänsä tarviikaan. Mutta joo, kiitos, että katselitte.